Olen matkalla tapaamaan Talvivaaran viestintäpäällikköä Olli-Pekka Nissistä. Haluan tietää, miltä tuntuu käsitellä suurta ympäristökriisiä median keskipisteessä. Minulla on mukanani terveiset Nissisen entisiltä toimittajakollegoilta Aamulehdestä, jossa hän työskenteli vielä viime keväänä ennen siirtymistään kaivosyhtiöön. Nyt Nissinen työskentelee osan vuodesta täällä, Talvivaaran pääkonttorissa Espoossa. Mä jututin sun vanhoja toimittajakollegoita ja he oli vähän huolissaan siitä, että heidän mielestään sinun harteillesi on annettu ihan liikaa vastuuta. Sä oot kuitenkin vaan tiedotusihminen ja sun on ollut hyvin näkyvä rooli tässä Talvivaaran kriisissä. Mitä olet mieltä tästä väitteestä? No, varmaan kiitos huolesta ja näin entisillekin kollegoille ja ystäville, joita Aamulehdessä on edelleen. Että kyllähän tässä niinku kiirettä on riittänyt, mutta tässä on niinku tietyllä tavalla pitänyt myös sen tilanteenkin ehdolla, että kuitenkin se puhe, niin sanottu spokesperson tämmöisessä tilanteessa tarvitaan ja sitten ammatillisilla osaajilla on hyvin paljon mennyt aikaa sen vuodon ja näiden muiden töiden niinku tekemisestä. Jonkun se pitää vaan hoitaa. Tästä alkoi viimeisin Talvivaaraan liittyvä kohu. Helsingin Sanomat uutisoi verkkosivuillaan sunnuntaina 4. marraskuuta, että Talvivaaran jätevesialtaasta on löytynyt vuoto. Aamulla huomattu päävuotokohta on 2-3 metrin alueella. Vettä tulee puronomaisesti, Nissinen kertoi Helsingin Sanomille. Pyysimme Nissistä palaamaan takaisin tuon päivän tunnelmiin. Otimme avuksi säätilaa ilmaisevat symbolit. Olin kotona Kajaanissa, heräsin 7.43 heräsin siihen, kun vartija soittaa, meidän aluevartija. Kipsisakka-altaan niin kuin eteläpuolella on havaittu iso vuoto. Alkutilanne ei ollut vielä täysin selvillä. Se epätietoisuus lähinnä, että missä se vuotokohta on, milloin, kuinka se päästään löytymään. Ja samaan aikaan kuitenkin sitä vettä valuu sieltä altaasta sinne turvapadolle. Ja eihän ne loputtomiin niiden tilavuudet kestä. Mulla on uran, voisi ottaa rankimpia lehtimisen viestintäuralla on esimerkiksi se Haitin 2010 heti maanjäristyksen jälkeen, jossa siellä oli 250 000 ihmistä kuolleena. Ja se oli tosiaankin, voi sanoa, että kun mä pidän aika huimina lausuntona, kun tuossa yleisöosastossa ja verkkokeskustelussa Talvivaaraa helvetin esikartanoon verrattu, niin mä sanoisin, että Haiti 2010, niin siinä puhutaan ehkä helvetin esikartanosta. Jos halutaan näitä kielikuvia käyttää, minusta se on mautonta käyttää näitä kielikuvia tämmöisessä. Talvivaaran kriisi ei silti ollut mitään lastenleikkiä. Ensimmäisen viikon loppupuoli toi mukanaan runsaasti dramaattisia uutisia. Kaivosalueelta vuotavassa vedessä nikkeliä 50 kertaa yli sallitun. Ville Niinistö, Talvivaara koettelee oikeustajua. Talvivaara on suuren luokan epäonnistuminen. Ruotsista lentää huomenna apua Talvivaaraan. Siinä varmaan tunnetilat tämä 7. päivä oli siinä mielessä tärkeä, että tietysti sen vuotokohdan löytyminen oli jonkunnäköinen 7. päivä semmoinen hyväkin uutinen. Joo. Koska silloin päästiin selkeästi tukkimaan sitä sitten kraateria siellä altaassa. 14.11. Silloin käytännössä se vuoto tyrehtyi, tukkiminen onnistui. Se toi sitten, mikäs väri se, onko tämä on vähemmän harmaa, mä nyt taas lähden näillä. Eikö silloin löytyi tosiaan tämä tukkiminen, eli sitä kesti nyt käytännössä viikon, tässä välillä oli ne puolustusvoimat ja vapaapalokuntalaisia ynnä muita meillä hommissa. Täällä sitten meillä kävi ympäristöministeri vierailulla silloin kaivoksella ja samana päivänä sitten mediaedustajia vietiin sitten eka kerran 4 minipussillista. Kotimainen media oli tässä oli paljon paikalla ja mä kiersin käytännössä olin töissä sitten sen 14 päivää siinä, 13 päivää putkeen. Tuossa varmaan tunnetilat jälkikäteen miettii ja se, että miltä se tuntui, niin osittain hyppysissä, osittain tämmöisessä oikeasti kyllä tämä iso
kriisi tietysti meille on ollut Talvivaaralle ja voi sanoa, että eihän tämä niin kuin se julkisuus pysy hyppyssä tämmöisessä, niin paljon tehdään juttuja, kirjoitetaan. Tahtihan oli sillä tavalla, että jos laskee ihan lyhyetkin puhelinhaastattelut, niin 10-20 haastattelua per päivä. Se on aika paljon. Yleisilmasto on varmaankin kuitenkin tässä, jos sanoisin, että onko täällä kuitenkin sitä jotain aurinkoilun näkyvistä tänne loppukuuhun ja ei tämäkään nyt ihan ole sitten huonoksi mennyt. Eli paljon kysytään, mitä tehdään nyt seuraavaksi. Kato, sä käytit kaikki aurinko. No kyllä. Vaikka on ollut vaikea kriisi, jota on muun muassa pahimmassa luonnettu, että jossain vaiheessa luonnettiin Suomen pahimmaksi ympäristökriisiksi, niin sä et näe sitä ihan samalla tavalla. Kyllähän se niin kuin merkittävä tilanne on, ja me ei voida yhtiönä niin kuin lähteä sitä arvottamaan, että mikä on pahin ympäristökatastrofi. Kyllä se niin kuin olisi sitten median tehtävä hakea ne vertailut. Media todella näytti antaneen Talvivaaralle synninpäästön. 3. joulukuuta, eli haastattelua edeltävänä päivänä, Helsingin Sanomat kirjoitti: alkaa olla selvää, ettei Talvivaaran kipsisakka-altaan vuoto ampaise kärkeen Suomen kaikkien aikojen pahimmat ympäristöonnettomuudet listassa. Jutusta huolimatta yhtiön maine on yhä pohjalukemissa. En ole sanonut yhtään niin kuin henkilökohtaista, sanotaan niin kuin ahdistavaksi tai uhkailevaksi koettua viestiä. Että kyllä tässä niin kuin on ehkä tajuttu se, että asiat tässä nyt on, niin kuin, mitkä riitelee. Joo. Eikä ole niin kuin menty henkilötasolle. Että kyllä Prismassa pystyy Talvivaara fleese päällä ihan menemään trendikkästi hakemaan makkarat sieltä.